täällä Mika Rautio ja Säätytalon eteisessä ja lähden tästä kävelemään Säätytalon eteisestä ulospäin. Ja tämä Helsingin Säätytalo siis oli 1800-luvulla säätyjen kokoontumispaikka. Täällä tehtiin tärkeitä päätöksiä ja suunnilleen päivälleen 70 vuotta sitten tässä Säätytalolla perustettiin Suomen omakotiliitto silloiselta nimeltään Esikaupunkien Pienkiinteistöliitto. Ja nyt 70 vuotta sen jälkeen ympyrä tavallaan sulkeutuu ja samassa paikassa pidettiin liiton 70-vuotisjuhlat. Tässä mun edessä on nyt Suomen Pankin rakennus ja sen vieressä isolla kirkolla, kun ollaan, niin iso kirkko näkyy tuossa Senaatintori yläraidassa ja tässä vielä yleisnäkymä Helsingin Säätytalosta. Kyllä on komea talo, harvoin täällä tulee käytyä. Kannattaa käydä, jos tulee asiaa tänne. Moi moi!